mitä ihmiset oikeastaan tekivät 150 vuotta sitten? Eivät paljon mitään. Ei ollut kännykkää eikä pleikkaria. Ei edes lätkätreenejä. Ei käyty sukeltamassa Thaimaassa joka vuosi. Ei ollut muuta tekemistä kuin viljellä maata ja hoitaa lapsia. Mutta se ei ollut ihan koko totuus. Kun muu Suomi värjätteli pirteissään, Martti lähti Ambomaalle, nykyiseen Namibiaan. Matka perille kesti vuoden. Ei ollut yhteistä kieltä. Paluusta ei tietoa. Sellaisia extreme-matkoja ei enää järjestetä. Entä sitten 60-luvulla? Mitä silloin tehtiin? Ainakin lennettiin kuuhun. Maailma avautui. Tajunta laajeni ja rakkaus vapautui. Ai niin, ja kristinuskon piti kuolla pois, ennustettiin. Luulisi, ettei silloin kukaan halunnut lähteä lähetystyöhön. Raimo Holopainen kuitenkin lähti ja asui Afrikassa melkein 40 vuotta. Eikä kristinusko sinä aikana muuten kuollut. Oikeastaan kävi juuri päinvastoin. Entä nyt? Tuntuu kuin tänä päivänä kaikki haluaisivat samaa kuin Martti ja Raimo. Kaikki haluavat matkustaa maailman ympäri ja puolet on jo tehnyt sen. Onko lähetystyössä enää mitään erikoista? Olen lähdössä Kambodžaan, Ratanakirin lääniin. Työn tarkoituksena on dokumentoida Kambodžan vähemmistökansojen suullista perinnettä. Kyllä se on haastavaa ja rankkaa työtä ja tällaisten pienten yhteisöjen elämä ja kulttuuri on koko ajan tiiviimmässä puristuksessa. Heillä on koko ajan enemmän ja enemmän haasteita säilyttää oma kulttuurinsa ja pysyä elävänä yhteisönä eikä vain matkailukohteena. Lähetysseura on kulkenut jo 150 vuotta vastavirtaan. Martti ja Raimo tekivät omana aikanaan äärimmäisiä valintoja. Ja niin tekee Emmakin. Motivaatio nousee minun uskostani. Meille on annettu niin paljon. Me myöskin pystymme antamaan niille lähimmäisille, jotka eivät niin paljon ole saaneet. Pääsen omalla ammattitaidollani ja kokemuksellani palvelemaan lähimmäisiäni, todistamaan omasta uskostani sanoin ja teoin.